Hienoa, että tulit tänne ja meillä on ollut tosi innostava päivä, vaikka tässä lopussa tuli tämmöistä kritiikin poikasta, niin kyllä täällä on paljon kehuttukin. No niin, arvon naiset ja miehet, tutummat ja vieraammat. Se on se muutoksen tekeminen, monen mielenkiintoinen juttu. Monellakin tapaa. Sosiaali- ja terveydenhuollon muutoksen tekeminen on erityisen mielenkiintoinen juttu siksi, että osataanko me katsoa asioita tulevaisuuteen vai ollaanko me menneisyyden vankeja. Aloitan teille esimerkillä, jolloin teistä jo viimeisimmätkin poistaa sen varmistimen. Tämä ei liity millään lailla perhekeskuksiin, eikä tämä liity millään lailla siihen, että mitä te olette tekemässä ja miksi te olette tänään täällä ja mitä teiltä odotetaan. Kun me tehdään tätä sotea, osalle se on sairaalan seiniä ja osalle se on henkilöstöä ja kolmannelle se on rahaa ja neljännelle se on AY-politiikkaa ja viidennelle se on omaisuusjärjestelyjä. Mä olin tässä kaupungissa eilen semmoisessa paikassa, jossa mulle kerrottiin, miten Suomessa kehitetään syöpähoitoja. Millä tavalla lääke, joka on valmistettu sairauteen, löydetty vuosikymmentenkin työn kautta, lääke, joka on valmistettu sairauden hoitamiseen, ihmisen tilanteen korjaamiseen, nykytekniikalla jo huomataankin, että ne samat vaikuttavat aineet yksilökeskeisesti vaikuttaa toiseen ihmiseen toisella lailla. Me ollaan tänä päivänä jo tilanteessa, jossa esimerkiksi yksi näkökulma keskusteluun siitä, että minkä verran meillä on seiniä missäkin päin Suomea, me ollaan tänään jo tilanteessa, jossa niiden seinien merkitys tulee olennaisesti muuttumaan jo ihan lähivuosiinkin tähtäimellä. Tai terveydenhuollosta, josta on niin paljon helpompi puhua esimerkiksi tämän valinnanvapauden osalta. Meillä on perinne, jossa on se sairaala ja sitten meillä on lääketeollisuus ja kun lääkkeitä kehitetään, niin se kehitystyö tehdään jossakin siellä tutkijoiden toimesta, siellä lääketeollisuuden toimesta. Meillä on tänä päivänä jo tilanne, jossa terveydenhuollon ammattilainen insinööri ja biokemisti istuu samassa huoneessa ja miettii, että millä tavalla lääkekehitystyötä viedään eteenpäin, että juuri ja esimerkiksi tässä lasten leukemia yhtenä esimerkkinä kyseiselle lapselle saadaan paras mahdollinen hoito ja hoiva. Aloitin sillä, että tällä ei ole tämän tilaisuuden kanssa juurikaan merkitystä, mutta pakko on muistuttaa tilanteessa, jossa muutosta ollaan tekemässä, että mikä on se maali. Jos se maali on jotakin muuta kuin sen ihmisen hyvinvoinnin, terveyden, oman elämäntilanteen tukemisen maali, niin toki se maailma näyttää vähän toisen näköiseltä kuin se, että ruvetaan katsomaan joitakin muita tärkeitä, sinänsä tärkeitä ja arvokkaita asioita. Ja musta on upea juttu se, että ne paperilla olevat asiat tässä vaiheessa vielä, ja ettei mene ihan hymistelyksi, paperilla olevat muutokseen liittyvät asiat lähtee läpi Suomen siitä, että meidän lapset vois paremmin. Se seuraava sukupolvi vois paremmin. Toinen asia tässä kuvassa. Mulla on toisena erityisavustajana Hanna-Maija Kause. Me lähdettiin sosiaali- ja terveysministeriöstä kesäkuussa 2011 ja Hanna-Maija tiivisti sen silloisen 13 kuukauden mittaisen yhteisen taipaleen, että on se kuulee Juha, kun tämä sosiaali- ja terveydenhuolto on yhtä hanketta. Mennään hankkeesta toiseen. Mä aloitin tässä työssä ja lähdettiin näitä kärkihankkeita otsikkojen jälkeen rakentamaan. Ja mun ensimmäisiä pyyntöjä oli ihan henkkoht se, että kaivakaapa ne mapit sieltä ministeriön arkistosta, jossa on
kastehankkeiden hankeraportit. Ja ihan varmuuden vuoksi ottakaa sormella ja katsokaa, että onko kuinka paljon pölyä nurkassa. Eli onko niitä mappeja kukaan avannut sen jälkeen, kun ne hankeraportit on kertaalleen sinne arkistoon viety. Hyvin konkreettisella tasolla. No en mä koskaan saanut tätä pölymittaria, mutta se oleellinen ero, jota nyt ollaan tekemässä ja tavoitteena tehdä toisin, on, mitä tapahtuu ensinnäkin tällä kohdalla, jossa haetaan sitä muutosta, jolla saataisiin aikaan pysyvää, jotakin pysyvää. Meillä on ollut hyviä hankkeita. Meillä on ollut semmoista tekemistä, joka näkyy. Mutta yksi olennainen osa sitä työtä, jota tässä nyt yritetään tavoitella, on, että saadaan aikaan pysyvä muutos. Ja se on muuten semmoinen asia, että sit kun mä itse olen Saimaan saaressa, ja mä oon laittanut kaikki härpäkkeet kiinni. Sitten kun mä joskus avaan sen härpäkkeen ja katson, että mitähän maailmalla tapahtuu, niin tää on yksi asia, jota mä tuun ihan henkilökohtaisesti seuraamaan, että onko tapahtunut näin. No ei sillä enää täällä vaiheessa suurta merkitystä varmaan ole, mutta sanon sen jo tässä vaiheessa, että tuun kattoo sitä Henkko tässä roolissa täällä, mutta tuun katsoon myös tätä työtä ihan lähiviikkojen aikana. Ja tarvittaessa jopa reivaamaan vielä jo nyt suunniteltuja, jotta termi, joka ei mun suuhun maistu, mutta kun kukaan ei ole parempaakaan keksinyt, on juurruttaminen. Mitä tapahtuu tässä kohdassa? Me ollaan aika hyviä organisoitumaan. Ja me ollaan aika hyviä siinä, että varsinkin jos joku menee pieleen, niin sitten me katsotaan organisaatiokaaviosta, että kuka kantaa vastuun. Nyt on aika iso juttu se, että myös teillä on vastuuta. Tietysti mä kannan oman taakkani ja se on yhden puhelinsoiton päässä se taakan kantamisen loppuminen. Mutta toisinpäin, ei kukaan teistäkään tee tätä työtä, johon te olette nyt niin motivoituneena liikkeellä, että olette tänäänkin olleet täällä pitkän päivän, että te teette tätä yksin. Toiseksi, että ette tee tätä mitenkään organisaation takia. Ja toivon mukaan yksikään teistä ei ole myönteisen hankepäätöksen kuultuaan ajatellut, että meidän talo sai nyt tämän verran rahaa, että kyllä me tällä nyt pystytään taas vähän aikaan toimimaan. Mä toivon, että kukaan ei ajatellut niin, vaan siinä tilanteessa, kun ne myönteiset hankepäätökset tuli, niin ajatus oli se, että meidän alueen, seutukunnan, maakunnan lapset voisivat paremmin vuonna 2019 kuin nyt. Ei tarvitse keksiä tässäkään kohtaa pyörää uudestaan. Monestihan näiden perinteisten hankkeiden yksi ajatus on aina ollut se, ja millä perusteella ministeriössäkin on myönnetty rahoja, on se, että tehdään jotakin uutta. Nyt on kerrankin lupa saattaa täytäntöön ne paljon puhutut hyvät käytännöt. Meidän poliitikkojen kielessä, eduskunnan kyselytunnilla ja juhlapuheissa puhutaan hyvistä käytännöistä ja niiden monistamisesta. Nyt on lupa kertoa kaverille oman reviirin yli, että hei, oksa hoksannut, me tehdään tämä asia tällä tavalla ja sä teet tolla tavalla, että voitaisiko me yhdessä tehdä näistä vähän parempi. Nyt on lupa tehdä se. Ja yksi mittari, jolla niitä hankehakemuksia on arvioitu, tiedän, on ollut se, että miten mennään reviirien yli. Mä lupaan vastata näihin kysymyksiinkin, mutta tämä on nyt myös johdantoa siihen suuntaan. Tämä maasto, missä nyt te olette tehneet jo työtä ja johon näillä kärkihankkeilla, tässä kohtaa LAPE-hankkeilla tähdätään, on reviirien ylittäminen. Osa sitä on jo tänä päivänä julkisen, yksityisen ja kolmannen sektorin yhteistyö. Osa niistä paljon puhutuista hyvistä käytännöistä, joita nyt tavoitellaan monistettavaksi, niissä on
eri taustat omaavia toimijoita. Tätä ei korosta liikaa, kun sanon noin kolmannen kerran. Nyt on lupa kertoa kaverille reviirin yli, että mitäs me voitaisiin tehdä yhdessä. Oletko sä hoksannut, että ton homman voisi tehdä tolla tavalla ja muistain sen, että nämä lapset on tässä se ykkösjuttu. En mä tullut teille tänäänkään saarnaamaan, että kaikki se työ, mitä olette tähän asti tehnyt, että se olisi jotenkin väärää. Ei siitä ole kysymys. Mutta jos me meinataan pärjätä, jos me meinataan saada nämä palveluketjut kuntoon, jos me meinataan saada elämänkaarimallia vietyä sisään, mitä se sitten milläkin alueella tällä hetkellä on ollut, jos lapsi- ja perhepalveluihin tähdätään, niin yksi olennainen osahan on se, että kukaan ei tee yksin, vaan asiantuntemusta, yhdessä tekemistä, sitä korostetaan. No sitten täällä varmistan, mutta Lea Pulkkinen totesi, että olisi hyvä tietää näistä asioista vähän enemmän. No Marja-Kaisa Aula vastaa tähän kysymykseen, mutta tämän sote-muutoksen valmistelun yksi asia, jossa ei koskaan puhu liian usein asiasta, on se, että se mitä sote-muutoksessa tehdään, tai se mitä tehdään valinnanvapauslainsäädännön osalta, se on raamit ja runko sisällöille. Meillä on jatkossakin vanhuspalvelulaki, lastensuojelulaki, vammaispalvelulaki, sosiaalihuoltolaki, terveydenhuoltolaki ja niin edelleen. Meillä on jatkossakin substanssilainsäädäntö, joka ohjaa sitä tekemistä ja sisältöjä. Se muutos, jota tässä odotetaan tapahtuvaksi, on yksi, joko voimassa olevan substanssilainsäädännön sisällä tehdä asioita paremmin, toisin, kavereilta oppimalla, tai viestittää sitä, että hei, tuossa kohdassa lainsäädännössä on ongelma. Korjataan lakia. Sitten tästä aikataulusta, kun lupasin, niin me ollaan nyt lainvalmistelutilanteessa siinä kohdassa, että mä oon lopettanut koivunlehtivertaukset ja lumien tulot ja pakkaset ja muutkin, koska silloin kun koivunlehtivertausta tässä aihepiirissä käytiin ja se meni aika hyvin jopa koko maan läpi, jäi ilmoittamatta, että virallinen mittauspaikka löytyi Rumakurusta, jossa oli muuten lunta vielä juhannusviikollakin ja koivu ei todellakaan ollut kuin vasta hiirenkorvalla. Se oli se meidän virallinen mittauspiste, mutta vakavasta asiasta vakavasti puhuen. Jos valinnanvapauslaki ei ole viikon sisään lausuntokierroksella, niin jotakin on mennyt pieleen. Ja jos sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämislaki, voimaanpanolaki, maakuntalaki, rahoituslaki ja niin edelleen 23 muuta lain nimekettä sisältävä laki, jossa on 900 sivua. Jos ei se ole tästä hetkestä kuukauden sisään eduskunnassa, niin sitten ollaan aikataulujen kanssa vielä enemmän purjeessa kuin tällä hetkellä ollaan. Valinnanvapauslaki, kun tulee lausunnolle, sitä lausuntoaikaa on 8 viikkoa. Ja mun toiveeni on se, että jos on jotakin sen tyyppisiä palautteita, mitä täällä tuli, niin älkää ihan välttämättä odottako sitä koko 8 viikkoa. Esimerkiksi jos tällä joukolla on joku yksi yhteinen viesti, no saattaa olla vähän semmoisen muodostaminen hankalaa. Se on tämän sote-muutoksen yksi autuus, että samastakin kohderyhmästä saattaa syntyä täysin erilaisia mielipiteitä. Mutta jos ja kun semmoinen sattuisi olemaan tai edes vähän sinne päin, niin antakaa palautetta nyt jo matkan varrella. Siitä on apua. Mutta virallinen lausuntokierros kestää 8 viikkoa. Toisekseen, kun sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämislaki oli lausuntokierroksella, niin tässä hommassa joskus saa jopa myönteistä palautetta, ja yksi osa on ollut se, että hei, tehän olitte ihan oikeasti lukeneet ne 758 lausuntoa. Ne on joku lukenut. Ja ne muutokset, joita siellä esitettiin, niin niitä on myös nyt luettavissa siitä laista, joka lähiaikoina eduskunnalle annetaan. Tämä tästä aikatauluosuudesta. Mutta juoksutuksena siihen, että tämä on runko ja rahalla on merkitystä ja hallinnolla on merkitystä ja kiinteistöillä on merkitystä ja henkilöstön huoletkin ymmärrän. Teidänkin työssänne arjessa tai sitten kun tehdään tätä muutosprosessia,
monihan on huolissaan siitä, että kuis mulle käy. Silloin on tärkeää muistaa. Täällä on johtamiskoulutettuja henkilöitä salissa, niin tiedätte hyvin, että mitä niissä, minä en ole kouluja käynyt näissä tässäkään kohdassa, mutta mitä siellä sanotaan? Siellä sanotaan muun muassa se, että kun maali on selvä ja sinne yhdessä yritetään taivaltaan, niin yleensä selvitään eteenpäin. Asioita on hirmu määrä. Tässä teidän työssä on muutama hyvä asia. Muutoksen tekemisen näkökulmasta. Asian etenemisessä auttaa, kun on laaja yksituumaisuus takana. Tässä LAPE-muutoksessa, siinä työssä, mitä te teette omista lähtökohdistanne, omilla alueillanne, on laaja tuki takana. Tuki sille, että meidän lapset ja perheet vois käytettävillä olevilla resursseilla vähintäänkin yhtä hyvin ja tässä kohtaa paremmin kuin ne vois ilman, että tätä muutosta tehdään. Se on iso juttu. Laaja tuki. Ei tarvitse kovin paljon käyttää aikaa perustellakseen, että miksi tämän muutoksen, jonka, siis jos mä katson tätä kuvaa, niin me ollaan tällä hetkellä jossakin, no mä oon positiivinen, myönteinen, me ollaan jossakin tuossa kohtaa. Nyt on ne ankkurit olemassa, johon tämä LAPE-muutos ollaan rakentamassa. Toinen asia, joka on tätä samaa sarjaa, että on laaja tuki. Ei hirvittävän paljon tarvinne käydä semmoista ammatillista, professionaalista keskusteluakaan, että mikä on oikein tai mikä on väärin. Suomeksi, että onko terveydenhuollon koulutuksen saanut tai onko sosiaalihuollon koulutuksen saanut, ollaan suunnilleen samalla kartalla. Se on iso juttu. Ja sitten se mun kolmas pointtini, jonka olen jo kertaalleen sanonut. Tavoite, kun on täällä, niin se kestää senkin, että on epävarmuutta vielä jonkun aikaa ihan pilkulleen siinä, että mitähän esimerkiksi sen valinnanvapauden kanssa nyt oikein tapahtuu. Nythän ollaan huomattavasti pidemmällä näiltä osin, kun oltiin esimerkiksi, jos tämä tilaisuus on ollut vuosi sitten, jos olisi käännetty kelloa takaisinpäin, vuosi taaksepäin, niin mäkin olisin täällä soperellut kaiken näköistä ja puhunut yleisiä. Nyt ollaan tilanteessa, jossa on olemassa raami ja runko sille, että millaiseen lainsäädännön kehikkoon hallinnon, rahoituksen, tämän järjestelmän näkökulmasta tätä muutosta ollaan viemässä. Tämmöistä työtä ei kukaan tee yksin. Se, että ollaan näin pitkällä, missä nyt ollaan, niin tämä on jo yksi kiitoksen paikka. Kiitoksen paikka siihen, että on iso joukko ihmisiä, jotka on samalla asialla. Tämäkin on muuten yksi johtajuuden kohta, mikä on täällä eturivissä olevien rouvien rooli jatkossa siinä, että pystytään hallitsemaan tätä tekemistä. Toisekseen näihin sote-lakeihin on kirjoitettu aika moneen paikkaan alueelliset erityispiirteet huomioiden. Sisältöjen osalta ollaan tämän kaltaisessa tilanteessa, missä tänään ollaan. Meillä on alueita, jotka on keskenään erilaisia. Saattaa olla fundamenteissakin asioissa palvelutarpe erilainen. Alueellisiin erityistarpeisiin, alueellisiin eroihin. Yksi vastaus on se, että tämä muutos näiltä osin, tämä malli, tämä organisoituminen on tehty siltä tavalla, kun tämä on tehty. Teitä on iso joukko. On tarve, en tiedä milloin te seuraavan kerran kokoonnutte, mutta esimerkiksi tämmöisille tapaamisille, tilaisuuksille on tarve, jotta päästään niitä kokemuksia vaihtamaan. Tämä ei ollut uhkaus eikä lupaus, että mä tuun puhumaan teille vielä seuraavankin kerran, mutta pointti on se, että maali on täällä, mutta täällä on lupa tehdä asioita eri tavalla kuin se kaveri. Ja tämä ei ole muuten ristiriidassa sen kanssa, mitä mä aiemmin sanoin yhteisestä tekemisestä ja reviirien yli katsomisesta. Nyt olisi lupa tehdä sitä. Olla rohkea.
koska se on ihan varmaa, että ne, jotka tässä sote-maailmassa jatkossa pärjää, niin ne pärjää, jotka katsoo eteenpäin ja mieluummin näkee pikkusen kauemmaksi kuin esimerkiksi vuoteen 1323 historiassa. Ne pärjää. Arvon rouvat ja hyvät herrat, teillä on ollut pitkä päivä ja nyt on se kohta, kun omalta osaltani toivotan teille jaksamista, niin kuin Hollolassa sanotaan. Työtä riittää, savottaa riittää ja odotukset on muuten aika isot. Teidän ei tarvitse tässäkään kohtaa musta välittää, mutta mä olen tilivelvollinen pääministerille ihan lähiviikkojen aikanakin siitä, että hän tulee kysymään, että Juha, vastuullasi on 3 kärkihanketta, miten ne etenevät? Joudun puhumaan minä muodossa, kun sanon, että kuuluu siihen joukkoon ihmisiä, jotka ei yritäkään puhua mustaa valkoiseksi, jos ei se ole mahdollista. Eli ei mitään paineita. Mutta kun osaaminen on siellä, niin mielellään kertoisi pääministerillekin sellaisia terveisiä, ja mulla ei ole vielä mitään syytä epäillä, ettenkö pystyisi sitä tekemään, että tämä suomalaisten lasten eteen tehtävä palvelurakenteiden sisälle menevä toiminnallinen muutos on semmoisessa kohdassa, että kun pääministeri katselee maailmaa 2019 ja katsoo oman hallituksensa niitä tekoja, saavutuksia tai saavuttamattomuuksia, niin hän voi todeta, että no, oli ainakin yksi 26 kärkihankkeesta, jossa tapahtui muutakin kuin se, että saatiin valtion rahat menemään. Ja ne, jotka lähtökohtaisesti ajattelee, että hallitus voisi vaihtua, niin se on sitten semmoinen asia, jonka päättää jotkut muut kuin me tässä salissa. Mutta se, että on lupa. On teillä ennenkin ollut lupa, ja kun katson teitä, niin täällä on hyvin monta rohkeaa ihmistä, jotka kyllä uskaltaa ääneen sanoa, puhua niiden puolesta, joiden oma ääni ei kuulu. Lapset on yksi keskeinen ryhmä, joiden puolesta pitää puhua, ja nyt on muuten sitten myös tekojen aika. Onnellista voimista ja sitten jaksamista teitille kaikille. No niin, kiitoksia ministerille ja kiitoksia teille kaikille, että tulitte aloittamaan tätä uuden vaiheen muutostyötä. Minusta tuntuu, että ollaan varmaan suurin piirtein kaikki kysymykset vastattu ja tuolla virvokkeiden ääressä vastataan loputkin. Ja ihan niin kuin ministeri sanoi, että kyllä me vielä tavataan aika monta kertaa varmaan tämän 2 vuoden aikana. Ja minusta tämä oli tosi hyvä päivä. Oli innostava ja uutta luova ja hyvä semmoinen eteenpäin menevä tunnelma, että mä oon kyllä ihan vakuuttunut, Juha, että sä voit ihan reilusti sanoa pääministeri, että kyllä tämä etenee, että me saadaan muutakin tehtyä kuin valtion rahat menemään, ihan varmasti. Mutta kyllä me lisääkin rahaa otetaan, jos on sillä lailla hollilla, että ihan hyvin, mutta näilläkin rahoilla saadaan paljon aikaa. Ja juuri sä olit ihan asia ytimessä, että me ollaan puhuttu tänään just siitä, että meidän niin kuin tärkeä muistaa, että meidän päätavoite ei ole paremmat palvelut, vaan meidän päätavoite on lasten parempi hyvinvointi. Ja se oli myöskin tässä sinun viestissä hyvin kirkkaasti esillä. Kiitos siitä. Hyvä. Mut jos ehdit vähän aikaa jutustella, niin se on myönteistä. Kiitoksia.